Terve ja tervetuloa uuden videon pariin ja tässä videossa avataan uusi futispaita ja joo mä kuvasin tää joku yli viikko sitten tän näin ja joo joo mulla on tää paita päällä joten on tälleen ettei niin paljon liikkaa mut kuitenkin mennään unboxauksen pariin. Avataan toi laatikko. Näiden nokkojen päällä oleva. Just toi laatikko. Joo. Eikä mun muut tähän intro oo. Mä kuvaan tähän saman tien putkeen outro, joten joo. No niin. Kuten tästä näkyy. Ja joo. Tällainen. Näin. Joo. Mutta ennen sitä mä sain myös tällaisen kortin. Ja tällaisen paidan. Ja nyt voidaan mennä tänään pariin. Ja joo. Mä en tiedä miksi tässä lukee 2019-20. Vaikka nyt on 23-24 kausi menossa. Joo. Juu. Avataan tää paketti. Tosta noin. Tosta noin. Nice. Nise. Ui. Oispa tää 6, tää numero. Ei vielä. Toivottavasti tän kauden jälkeen. Sitten mä sain tällaisen. Avaimen perän. Ja siisti. Nyt mä vaihdan paitaa. Tai kyllä. Ja siisti tää näin. Vanha Barca-logo. Joo. Let's go!
Että. UCL logo vielä ittä. Napsuu. Barsan 23-24 kauden vieraspaita ittä. Pausuparsi. Vähän kasvuvaraa tässä paidas. Joten joo. Tällainen paita. Napsuu. Tää video taitaa olla tässä näin. Kiitos just sulle kun katsoit tän videon tähän näin. Nähdään ensi kerralla. Soi sitten. Muista tilaa tykkäilyksi päälle ja seuraa mua muualla somissa. Tässä mun Twitch, IG ja TikTokki. Ja joo, menen editoimaan tai jatkaa editointia. Ja joo, ei kai mulla muuta. Nähdään ensi videoissa ja streamin parissa. Ja sori, ei oo tullut maaliskuussa yhtään videoa, muuta kuin joo. Ei oo jaksanut editoida videoita ja tälleen, joten ei oo tullut videoita. Ja mun mielestä on kiva paita. Te näette jo viime klipissä ton unboxaamisen, joten mun ei tarvitse tätä näin hirveästi näyttää. Ja joo. Ei kai tässä muuta. Se on sitten ensi kertaan asti. Heipä. Hei.